No niin, nyt ollaan tultu elokuvista tosta Pirkanmaan elokuvakeskuksen elokuvateatteri Niagarasta. Jälleen kerran ja nyt ollaan katsottu vähän filmiä. Kyllä. Ja täytyy kyllä sanoa, että siinä oli kyllä paljon filmiä. Tässä on kyllä paljon filmiä, on mistä puhua. Kyllä. Tämä kesti tosiaan 3 tuntia. 20 minuuttia, varmaan 10 minuutin lopputekstit siinä. Joo. Eli kyllä siinä kerkesi vähän kusihätä tulee tuossa. vähän ehkä niin joutui vaihtelemaan asentoa välillä kyllä. Joo. Mutta siis sen verran varmaan nyt voidaan sanoa, että tämä on Martin Scorsesen elokuva tältä vuodelta 2019 tehty Netflixille. Ja siis tämä on rajoitettu teatterilevitys, tämä, mikä täälläkin Tampereella pyöri. Tämä perustuu ilmeisesti johonkin kirjaan, se tuli tuossa lopputeksteissä, mutta mä en tiedä, mutta siis tässä niinku keskiössä on tämä tarina, että mihin Jimmy Hoffa hävisi sitten. Ja siis tämä on rikoselokuva, niin kuin esimerkiksi Scorsesen Mean Streets, Goodfellas, Casino ja Wolf of Wall Street. Joo, ja siis hyvin selväksi käy, että tämä on niinku Scorsesen elokuva. Ja joo, siis tämä on kyllä niinku ihan leima. Kyllä. Niin kuin tarkasti tehty. Joo, siis niin kuin heti niin kuin ihan ensimmäisestä kohtauksesta. Kyllä siinä tuntui, että mä oon tullut kotio. Että niin kuin heti tuntui niin kuin kodikkaalta. Että siinä soi semmoinen vanhan ajan musiikki ja sitten on näitä kameraajoja ja sitten tulee kertojan ääni ja niin kuin kaikki on. Ja siinä on Robert De Niro ja on Joe Pesci ja Al Pacino. Al Pacino ja myös mitä mä yllätyin, että mä eilen tuohon Videospaceen, kun mä kirjoittelin arvostelua, tai siis tänään kirjoittelin tuossa Mean Streetsistä, että harmi kun Harvey Keitel ei ole ollut näissä, mutta sehän oli tässä filmissä. Kyllä oli. Mä olin niin kuin, missä tämä mies on ollut kaikki nämä vuodet, en mä tiedä, onko se tehnyt kauheasti mitään leffoja, mutta tässähän se oli. Joskaan ei kauhean isossa roolissa, mutta kuitenkin oli ja se oli mun mielestä hieno niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen ympyrä sulkeutuu, koska niin kuin, siis Harvey Keitelhan oli tosiaan siinä Mean Streetsissä, mikä oli eka vähän niin kuin tämmöinen, vähän niin kuin ykkösosa, jos voi sanoa niin kuin tästä niin kuin Martin Scorsesen rikosviisikosta niin sanotusti. Saaga oikein. Niin, vähän niin kuin näin voisi sanoa, koska niin kuin teemat on, mun mielestä teemat on siinä, että niin kuin se Mean Streets on se niin kuin pikkurikollisuus, sitten Goodfellas on järjestäytynyt rikollisuus ja sitten Casino on sitten vähän isomman luokan järjestäytynyttä rikollista, tämmöistä yritysrikollisuus. Tai, ja sitten tietysti, sitten tämä Wolf of Wall Street, se on pörssirikollisuutta, mutta ehkä tämä filmi olisi pitänyt tulla tässä niin kuin kasinon jälkeen sitten. Että niin, jos tällä ei miettii, niin on totta, että siis nyt takaisin siihen semmoiseen niin kuin mafiahommaan. Niin, vähän niin kuin tultiin askel taaksepäin tästä pörssimaailmasta ja tultiin edelleen niin kuin tähän mafiamaailmaan ja tähän, missä esimerkiksi Goodfellas. Tämä olisi ollut hyvä jatkumo siihen Goodfellasiin ja kasinoon sitten. Mutta eipä se varmaan ole oleellista mihin aikaan. Paitsi ehkä sen verran, että miten sä oot mieltä tästä, että kun nämä näyttelijät oli sellainen nuorennettu osittain digitaalisesti ja osittain maskilla. Häirittikö se? Siis mä luulen, että mä huomaan sen vielä tarkemmin kuin, niin kuin tämmöisen peruskatsoja, kun tulee noiden efektien kanssa pyörittyä ja muutenkin. Mutta joo, siis aluksi se hämäs, että niin kuin mun silmään oli vähän niin kuin jostain hienosta peli-introsta niin kuin välillä. No, siis tosi hyvin, on tosi vaikea sanoa, niin kuin, että mikä niissä olisi ollut vikana, mutta joku siinä vaan niin. On. Joku semmoinen pieni juttu, että ehkä se ylähuuli ei liiku tarpeeksi tai ehkä niin kuin posket heijastaa valoa vähän väärällä lailla. Se on vaikea sanoa, mikä siinä on. Tai silmät ei ole ehkä aikaa. Joo, niin silmien liike ehkä on liian jotenkin, en tiedä. Mutta kun, siis mä luulen, että niissä on kuitenkin käytetty semmoista, että niin kuin, siinä on osa kasvoista on ihan oikeaa. Ja siinä on niinku sekoitettu niin on, varmaan niin tämmöisiä niinku tekniikoita, että on vaikea sanoa, että jos sä sanot, että niinku noi silmät ei oikein, niin voi olla, ne onkin oikein. Joo, siis mä en osaa sanoa tästä tekniikasta sen enempää. Mä en ole ikinä nähnyt mitään making-offia tällä, mutta mä oletan, että tässä niinku on näytelty ja siihen naamaan on pistetään niin. Jotain, tiedätkö jotain niinku niin. Vihreitä. Niin, ehkä jotain markkereita voi olla. Niin, siis en tiedä, mutta niinku, siis kyllä se mun mielestä niinku hyvin toimii se tekniikka, se näyttää kohtalaisen luonnollisuutta, ei tästä nyt tarvitse niinku mitään tapaa ottaa elokuviin. Juu, ei. Mutta niinku, tiedätkö mikä mua eniten häiritsi siinä? No. Siinä niinku, esimerkiksi, niinku, siis kun Robert De Niro, hän on vanha mies jo, niin kun se ei auta, että sun kasvot nuorenneta, et sä ole kauhean notkee niinku enää. Siinä on se yksi kohtaus, missä se hakkaa sen yhä äijää siinä kaupan edessä, ja se tallas sen sormille. Niin, Mua kyllä pisti silmään, kuinka kankeasti se liikkuu, että hei, come on, niin. He's an old dude. Niin kuin. Niin, siinä se oli ehkä 30. Niin, mutta niin kuin se kävelee sillä tavalla, niin. Ja niin kuin,
Okei, tämä ei ole mikään Jean-Claude Van Damme kyllä, niin, mutta siis täytyy se sanoa, että niin kuin, siis mä veikkaisin, että se mies ei kyllä hakkaisi ketään, mutta sen maine on niin kova, että niin. Niin kuin, ei kukaan viitti niin kuin, tehdä sen. Niin. Mutta niin kuin, toi ehkä vähän vei sitä uskottavuutta, mutta se on ehkä ainoa mikä tässä nyt pisti. Toi ei osunut mun silmään. Ja siis sekin niissä naamoissa niin oli se, että kyllä mä pakotin itteni niin kuin miettimään, että hei, tämä ei ole nyt osa tätä tarinaa. Ei niin olekaan. En nyt keskity ei tähän, vaan niin kuin, antaa mennä. Joo. Katsotaan, niin kuin, että... Joo, siis, mutta siis toi, en mäkään sitä pidä huonona. Mutta niin kuin, siis mun mielestä toi on mielenkiintoinen asia mainita tuossa, koska mä en usko, että sitä on tehty niin kuin, tuolla laajuudella. Niin joo, niinpä. Joo, siis kyllä mä niin kuin mietin ihan väkisinkin, että kuinka paljon siinä on. Siinä on ihan mieletön määrä kuvia niin kuin, ja vaikeita kuvia, missä valaisu vaihtuu ja on vaikka mitä. Niin kuin, niin, mut, joo. Siis tähän myöhästyi tämä leffa, että tähän piti... Mä en nyt osaa niinku mitään aikoja sanoa, mutta siis mun mielestä tämä piti jo viime vuonna ilmestyä. Ja siinä oli pitkään vaikeuksessa, että niinku, mä ilmeisesti niinku, siis tämä tehoste, tämä efekti on ollut ilmeisesti yksi iso suuri syy näistä nuorisoshommista, että tein se loppuun. Joo, mutta siis se täytyy kyllä sanoa, niinku, että sitten kun joitain näyttelijöitä oli vanhennettu, niin se oli luultavasti tehty maskeeraan. Mutta oli tehty miten oli, niin se oli aivan mieletöntä työtä. Siis ne oli ihan uskomattoman hienon näköisiä. Niin kuin siis aivan niin kuin voisi kuvitella, että menisi ihan täysin läpi. Joo, mutta niin kuin sanon, se ei ole sinä ehkä tämä oleellisemman. Siis tämä on monitasoinen tarina. Ja siis tämä vaatii oikeasti katsojalta aika paljon mun mielestä. Siis tämä on aika vaativa filmi. Joo. Ja aivan varmasti tämä tulee katsottua niin kuin toisen kerran. Mä tykkäsin, mutta... Mua niinku harmitti, että okei, siis tästä menee paljon ohi, koska siis tästä tulee niin paljon tavaraa. Ja siis semmosia, niinku, tämä on tosiaan niinku historiallinen filmi, siis tämä sijoittuu oikeaan aikakauteen ja tällä. Ja niinku valitettavasti mä en Jimmy Hoffa-hommasta tiedä niin kauheasti. No, siis, niin on, mullakin vähän sama, että en mä tunne tuota niin tärkeä, että mä tiedä, ketkä hahmot siellä oli niin, ehkä oikeita. Ja siis sen mä muistan, että siinä tuossa JFK-filmissä, kun ne vie niitä aseita sinne, ne kuubalaiset, kun ne teki sen CIA teki sen salaoperaation, mikä nimeä mä en muista, mutta niin kuin siinähän oli Joe Pesci näytteli sitä yhtä äijää. Se oli niin kuin homo ja tässä niin kuin oli se yksi homo, mutta olikohan se sama homo, niin. Mistä puhuttiin tästä. Että niin kuin, mutta niin kuin mä en voi olla varma, mä en ole vähän aikaa, kun mä oon JFK:n nähnyt. Ja siis nämä on monimutkaisia asioita. Tosiaan siis paljon hahmoja, paljon tapahtumia, niin kuin... nopeita kerrontaa. Mutta niin kuin, ei mun mielestä niin nopeita kuin esimerkiksi Kasinossa. Tällä, että kyllä siinä annettiin paljon aikaa hengittää tällä ja siis hyvää elokuvan kerrontaa kaikin puolin mun mielestä. Ja siis mä voisin vaikka heti sitten keskiviikkona, kun tää tulee, nyt on siis maanantai ja tulee keskiviikkona Netflixin, kyllä mä voisin vaikka viikonloppuna katsoa se vaikka heti uudestaan, että niin kuin, kyllä tuossa paljon jäi semmosia, niin kuin, että mitenkäs se nyt oli. Niin, ja tekisi mieli ehkä lukea asiasta. Niin, siis sama niin, efekti kuin niin. Mikä mulle tuli niin kuin siitä Once Upon a Time in Amerikasta, niin kuin Hollywoodista. Siis niin kuin, että en mäkään niin kuin tästä sen kuviosta sit niin kuin tiennyt kauhean syvällisesti, että mitä siinä nyt oikein on tapahtunut. Mutta niin kuin heti teki mieli mennä vähän lukemaan lisää. Että, siis okei, silloin tapettiin joku sinne johonkin Hollywoodissa, mutta niin tässä olikin vähän vaihtoehtoinen homma. Ja sillain, niin kuin se rupesi kiinnostaa. Mä mietin kanssa tossa, että mä mitään nyt menemättä mihinkään yksityiskohtiin, koska tämä on spoiler-vapaa arvio, niin olisikohan tässäkin tehty tämmönen vaihtoehtoisjuttu niin kuin yhdessä kohtaa, kun en mä tiennyt. Mä otan, ei vitsi, tekeköhän sen, mutta niin kuin, ei sentäs, että niin kuin, tässä niin kuin kuitenkin kunnioitettiin historian kulkua. Varmaan, tai no eihän sitä kukaan oikein tiedä. Niin, että mikä se historia oikeasti on. Että niin kuin mun mielestä tämä Jimmy Hoffan keissi on vieläkin auki, että... Että niin kuin tämä vaan on yksi vaihtoehto, mitä on ehkä voinut tapahtua. Niin, jos tämä siis, kun tämä on siihen johonkin kirjaan perustunut, mitä mä en todellakaan ikinä kuullutkaan. Mutta niin kuin, tämä oli oikeastaan just semmoinen, mitä mä odotin. Että niin kuin, siis tosi hyvin näytelty, oli hieno nähdä vanhat äijät tässä. Niin by the way muuten, ennen kuin menen tuohon vielä tämmöisiin loppupuheen, niin tässä ei kyllä paljon naisrooleja kyllä ollut tässä filmissä. Tässä oli vanhoja äijä, rujoja vanhoja äijä, niin sitten tässä oli hyvin vähän niin kuin repliikkejä edes naisilta, että ihme jos ei joku puutu tähän, että miten tämä taas on. Niin kuin, no hei, kato, tämä tarina kertoo nyt näistä miehistä. Naiset oli taustalla tupakoina. Niin, joo, nimenomaan naisten rooli oli polttaa tupakkaa tässä. Se mikä vähän tuossa meni ehkä sillä lailla, mun on välillä vaikea, mä en ymmärtänyt, missä ajassa tässä nyt ollaan. Kun se... Niin, ei siinä vuosilukuja ei puhuttu, mutta siinä oli niinku jotain semmoisia tapahtumia, mistä sitten pystyi, niinku, että nyt mennään tuolla ja nyt mennään tuossa.
Mut se oliko se käynyt sit niin olennaista? Ei varmaan sekään ollut oleellista, että siis oleellista oli tää niinku periaatteessa nää siis niinku nää tää niinku ystävyys on siinä keskipisteessä tää näiden äijien välinen luottamus ja ystävyys ja ehkä jopa niinku siis myös niinku vanheneminen on. Niin. Se niinku justiin se viimeinen 15 minuuttia oli tossa vähän niinku mitä tällä yritetään sanoa? Mä oon ihan samaa mieltä. Mä niinku olin sillä, että onks tää jopa vähän turha tässä niin. Lopussa? Että onks tässä joku pointti? Mm. Mut sit niinku sit se saattaa olla just semmoinen asia, mikä ehkä aukee sit toisella katsomisella. Niin. Että niinku okei, niinku mä tajuan tän paremmin tää homma. Enkä mä sitä sano, että siinä olisi mikään pitki tehty. En ainakaan vielä uskalla sanoa niin kuin tällä yhdellä katsomisella. Joo, siis vaikka tää oli 3 tuntia 20 minuuttia, niin ei missään vaiheessa mulla ei ollut tylsä. Ei, mutta se on tietysti eri asia, kun katselee elokuva teatterissa, missä se toimii hyvin. Ja sitten taas niin sen kotona katsoo, niin siinähän on varmaan vielä paljon helpompi katsoa se. Sä voit katsoa se ehkä useammassa pätkässä sitten. Että niin kuin. Mutta kyllä mä tykkään, että Netflixikin tuo näitä elokuvia niin kuin tuota elokuvateatteria. Joo, olisi se ollut kyllä harmi, jos taas suoraan pistetty suoraan toistoon. Näinhän näytet varmaan joka puolella tuu, mutta hyvä, että nyt pääsimme näkemään sen teatterista. Kyllä kannatti ehdottomasti mennä. Jos tykkää Scorsesen näistä rikoselokuvista, niin tämä on kyllä, niin kun, kannattaa ehdottomasti katsoa. Kyllä tämä on mun mielestä hyvää jatkumoa. Mun on vaikea sanoa, että onko tämä yhtä hyvä. Mä en osaa vielä sanoa. Ja mulla on aina ollut sama juttu jokaisen noiden kanssa, kun ne on niin tiedätkö, vaikeita verrat niin. Niin kuin, ja ne on niin tiedätkö, semmosia niin kuin, ainakin mun suosikkifilmejä, tiedätkö, että niin kuin, mä en nyt pysty sanoa, että oliko tämä yhtä hyvä kuin Casino vaikka. Niin, juu, ei välttämättä. Eikä niin niitä tarvitse. Ei niitä tarvitse verrata, mutta siis se niin kuin varmasti tämä tulee katsottua uudestaan ja se ajan kanssa varmasti niin kuin muuttuu mielipide tästä. Kyllä. Paljon paremmin aukeaa kuin tällainen nyt yhden kerran leffateatterissa katsottuna. Kyllä tämä on suosittelu, mä ainakin suosittelen tämän, että se on. Mutta mä suosittelen myös, siis ehdottomasti suosittelen tämän leffan katsomista, mutta mä suosittelen myös, että niin kun, jos et ole kauhean tuttu niin kun Scorsesen leffoille, että ne ei ole sun niin kun lempparifilmejä tai muuta, niin ehkä mä katsoisin jotain pari vanhempaa ensin tätä, että pääsee vähän siihen moodiin, niin kun, että okei, että nämä on niin kun tämmöisiä, koska kyllä tuossa on niin kun, tosi paljon niin kun, lot to take in niin kun sitä, että että jos sä niinku, et pääse heti alusta siihen niinku tavallaan sen hahmokemiaan mukaan, että niinku nämä on uskomattomia niinku aikakautemme upeimpia näyttelijöitä, jotka tekee tämän elämänsä parhaan roolin jälleen kerran uudestaan, niin jos et saa semmoisessa fiiliksessä, niinku, niin sit sä saatat niinku missata jotain tästä niinku hengestä, koska ei nämä ole sinänsä niinku tapahtuma-elokuvia, että siinä olisi jotain käännekohtia elokuvassa, mitä niinku odottaa, vaan nämä on enemmän tämmöisiä niinku sen fiiliksen niinku. Nimenomaan mafia-fiilistä, vaan mafia-elämää niinku kuvaavia elokuvia kyllä. Ja siis tosiaan mä eilen katoin pohjille sen niin kuin Mean Streetsin, mitä mä en ole pitkään aikaan nähnyt, tiedätkö, niin kuin se näiden ensimmäinen Robert De Niro ja niin kuin Martin Scorsese ensimmäinen yhteistyö. Ja kyllä siinä on, niin kuin heti siinä on jo paljon samanlaisia elementtejä, mitä tässä on. Ja tässä nämä ovat viety niin kuin ehkä maaliin. Mä epäilen, että näin enää ikinä tuu kyllä tekemään. Ja siis let's face it. Äijät on jo vanhoja. On jo. Äijät on jo vanhoja. Varmasti yli 70. Ja en keksi, että miten vielä jäi sanomatta. En mä tiedä. Niin kuin, että että niin kuin, jos tää on niitten niin kuin jää tämmöiset testamentiksi, niin erittäin joo, hyvä semmoinen. Erittäin hyvä testamentti, kyllä. Heitetään tähtiä sitten, mitä sä annat? No siis, pakko antaa tälle katsomiselle nyt 5 tähteä. Siis, ehkä se on tokalla katsomisella jotain muuta, mutta en mä niin kuin nyt osaa tosta sinänsä. Kyllä se niin kuin varsinkin just käveltiin elokuvateatterissa niin kuin tänne, sit kävi kusella ja tuli tähän näin, niin kuin, tahtoon tätä, niin liian paljon pyörii vielä päässä. Mutta joo, siis en mä osaa sitten nyt semmosia huonoja asioita sanoa, mitkä vähentäisin tätä. Niin. Joo, kyllä se varmaan pakko on. Niin kuin mä ajattelin, että pitäis olla 4,5, mutta miten sitä nyt tinkimään tästä, että niin kuin, miksi ei, koska hieno kokemus on ja hieno tosiaan niin kuin, kuten kotio tulisi, niin on kyllä mä heitä kuulee 5 tähteä kanssa, että niin kuin, sillä silivili sitten. Tämä oli mahtava homma kyllä. Hyvä keissi. Ja menehän sitten katso sä ja sitten se Mean Street. Joo, mun tarvii katsoa se. Jos et saa ikinä nähdä. Joo. Ai, se on kyllä hyvä, se on kyllä niin hyvä ja sitten kannattaa Casino katsoa. No, mulla oli katsomisrivissä jonossa seuraavaksi niin kuin Savage Street. Sehän sopisi myös. No, niin siis Savage Street kyllä niin kuin helposti sopii tähän New York tämmöiseen streetwise.